Jes, meillä on Kimmo Kuhta nyt täällä haastattelussa aika tämmösen vaikean oloisen tähdistöottelun jälkeen. Millaiset fiilikset jäi ottelusta? No ihan hyvät fiilikset jäi, että hyvä tasoinen matsi, sit sai vähän liikuntaa itse, hyviä onnistumisia ja onhan tää keli magea ja paljon jengiä, niin kyllä täällä on kiva pelaa lätkää näinkin. Pakko he kysyä tähän loppuun, että Oilers otti 2 kertaa teidän maalivahdin pois, niin miten niin kuin valmentajan näkökulmasta, jos on valmennuksen kautta, niin mites tämmöinen taktiikka? No ei, kun nimenomaan valmentajat on hirveitä taktikkoja välillä ja jos pystyy tekemään tommosia ratkaisuja kesken peliin, niin ei muuta kuin hattu veksettä. Se on hienoa, että tommonen on mahdollista tommoselta huippukoutsilta, niin täytyy ottaa malliin. Miten on muutenkin sä mennyt? Ihan jees, totta kai. Aika usein ollut etelässä ainakin viikon tai pari, että se nyt ei onnistunut tänä kesänä. Ja sitä kautta ehkä tuli vähän enemmän mökkeiltyä ja oltu friendien landeilla ja noin päin pois. Niin ei mitään, aika normia settiä. Niin kuin. Yllättävän paljon tuli itse asiassa tehtyä kävelylenkkejä. Kiitos paljon. Kiitos.